Me kristillisdemokraatit olemme jättäneet välikysymyksen yhdessä muun opposition kanssa maatalouden kriisistä ja suomalaisen ruokaturvan tulevaisuudesta. Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan on aiheuttanut ennennäkemättömän kustannusten nousun, muun muassa sähkön, lannoitteiden, polttonesteiden hinnat ovat nousseet. Hallitus on pyrkinyt etsimään melkein kaikille muille sektoreille jonkinlaista kustannusten korvausta, mutta valitettavasti maatilat, suomalainen maatalous ei ole saanut mitään. Olemme tilanteessa, jossa tällä hetkellä joka päivä 3 maatilaa sulkee ovensa. Me emme voi jatkaa tällä tavalla tai meiltä loppuu suomalainen ruoka lautasilta. Siksi me kristillisdemokraatit olemme jättäneet välikysymyksen ja vaadimme hallitukselta vastauksia siihen, mitä he aikovat tehdä suomalaisen maatalouden pelastamiseksi.